Mitä tässä on? Viinaa. Mitä sä Kimmo teet? Syöks se yhä vaan lusiin? Hoplaa. Oblaa. Kimmo, Mitä äijä nyt? Kimmo, mitä sä teet? Käsi mun lattia. Mitä äijä nyt? Kyllä tää muutenkin vois tehdä kello 5 yöllä. Ei muuten just näe sit läpi tosta tuolla. Ei vittu. Moro! Ja nyt kun mä laitan sen. Mitä? Ei tarvita ranskaa sinne lattiaan. Älä lakka vasemman puolella. Meinasin vittu laata tässä. Älä vaatteen vedä sit. Me on siis just sun järjellä. Ei, toi ei oo yhtään tätä mun fiilistä, toi Kimmo Simo. Heikkinen. Tää lähti nyt. Heikkinen monista. Heikkinen. Mitä vittu, että mehu. Ei nyt, ei. Ei nyt. Mikä on toi jo?